Let's go! Syksy ja ruska on saapunut Suomeen, mutta seikkailut jatkuvat. Kuumottaa. Ei. Mahtuuko sinne? Mahtuu. Tuo tänne vaan. Hyvä. Se on kaukana, niin käydään vilkassa. Edellinen reissu herätti meissä pioneerihengen. Tavoitteena siis löytää Suomen itäisen yhtenäinen reitti. 2 autoa, 3 kaveria ja kartoitustehtävä. Hyvää huomenta. Tervetuloa jälleen seuraamme. Täällä on noin 3. aamu nyt. Ja perälevykeittiö on kokoontunut jälleen aamupalabuffeen merkeissä. Puuro on tulossa, tai siis vedet kahvia ja puuroa varten on tuloillaan. Ja kaikkea mitä muutakin jännittävää. Yö meni hyvin. Hyvin nukuttiin. Aamupalat tästä ja sitten lähdetään käymään vissiin tuolla Koskenrannassa. Siellä oli jotain hauskaa paikkaa. Käydään kattoo. Hieno paikka. Horkaan laavu, Siikakoski. Siikakoski. Ja tuo Horkan laavu. Matka jatkuu tästä kohti seuraavia seikkailuja. Katsotaan päästäisikö tänään jonnekin sinne Ilomantsin korville yöksi. Niinhän se taisi olla. Ja sit siitä ei jäisi Joensuuhun huomiselle aamupäivälle ihan joitain kymmeniä kilometrejä. Niin se on aika hyvä. Sitten täytyy kuitenkin ajella vielä kotiin. Tänään olisi sitten luvassa varmaan yksi näköalapaikka. Manner-EUn itäisin piste. Ja katsotaan mitä muuta sieltä sitten löytyy, mutta nämä nyt niin edellä mainituksi. Plus niitä semmosia teitä, mitä eilen oli paljon, niin ainakin tässä alkumatkassa pitäisi olla myös tosi paljon. Ootas vaikka. Annat kaakkoa. Samanhenkiset ihmiset ja hyvä huumori on kyllä näissä reissuissa suola. Joskus voi jopa reissuissa tuntua ikävältä, jos sataa vettä tai on pimeää, niin hyvällä huumorilla siitäkin selviää. Muistakahan ihmiset kertoa toisillenne vitsejä.
Joo. Ihan siisti mesta. Jännä asema. On, kyllä. 1922-2010 on ollut Pohjois-Karjalan rajavartiolaitoksen asema. Joo. Tämä näin. Ja nyttemmin tyhjillään. Mä kiersin tuonne rakennuksen taakse ja kurkkasin ikkunasta sisään. Siellä oli keittiötilan seinällä kalenteri, joka oli jäänyt asentoon toukokuu 2020. Oho. Sitten siellä oli myös kuollut metsäkanalintu ihan siellä tuolla talon takana. Niinkö? Oli lentänyt ikkunaan ja ikkuna rikki ja tipui siinä maassa. Häh? Joo. Ei edes ollut kauhean kauan aikaa sitten tapahtunut. Ei ollut niinku mitään tapahtunut sille sulkapeitteelle tai muuta. Joo. Menit koskemaan ja läpimään ja Joo, nuolista. nuolit sitä. Joo, hyvä. Se on varma tapa maistaa, että mikä se on. Niin jo. Joo. Kyllä. Mutta siistiä eksploraamista ja tämmöistä tutkimusta tää. Kyllä. Ihan hauska. Ihan hauska. Kuitenkin kunnioittaen niin, että ei. Kyllä, joo. Sisälle ei mennä, kun ovet on lukossa ja jokuhan tuossa hälytteli, kun kävin tuossa pääoven eessä lukemassa tuota kylttiä. Että ei ole kielletty tänne ajoon, niin saa täällä käydä ilmeisemminkin, mutta sitten tietenkin ollaan vaan, katsellaan, ihaillaan ja lähdetään pois. Juu, ei kosketa mihin. Katsoa saa, mutta ei koske. Kyllä. Kohti tuntematonta. Hauskasti näkee tässä, kun silloin perjantaina, kun lähdettiin liikkeelle, niin Suomussalmelta ja pysähdyttiin tässä vastaavalla taululla täällä Kuivajärven paikkeilla. Niin nyt ollaan ajettu koko tämä matka ja suurin piirtein rajan pintaa pitkin. Täällä koukattiin näin tällä paikkeilla, mutta nyt ollaan tuolla. Hauska. Tästä tuli ihan nyt tämmönen niinku taistelutiematka huomaamatta. Perälevykeittiöstä jälleen samoja herkkuja kuin tähänkin asti. Ja vuolua sekaan. Otetaan tästä tarvikkeet mukaan ja mennään tuohon laavulle kokkailemaan. Niin sehän on ihan kivaa vaihtelua se. Eihän me ihan tulet siihen. Mikko teki pienet kyysitulet tuohon ihan tunnelman luomaan. Syödään ja nautitaan upeista ulkoilma-olosuhteista. Siistimistä. Muistakaa sammuttaa tulipaikalta ja siivotkaa myös sitten jälkenne muovit ja roskat matkaa. Pidetään luonto puhtaana. Siellä olisi nyt seuraavaksi sitten se Manner EU:n itäisin piste. Rajavartiolaitos jututti hetken aikaa tuossa. Kyseli, että millä asialla liikutaan ja kaikkea sen päivästä.
Saatiin myös heidän ämpäri, mistä löytyy Pohjois-Karjalan rajavartioston yhteystiedot. Ja jos löytyy jotain tavallisuudesta poikkeavaa tai törmätään epämääräiseen oleskeluun, meidän itsemme lisäksi tietenkin, niin tänne vaan ilmoitusta. Olivat kovasti kiinnostuneita meidän retkeilystä ja toivotte sitten lopuksi hyvää matkaa. Ihan hauska. Mihin tultiin? Me ollaan nyt Euroopan unionin kaikkein itäisimmällä pisteellä, mikä sijaitsee mantereella. Kyllähän tänne hetken aikaa saa pujotella. Nyt näkyy, kato toisenkin puolen tolppa. Ei oo. Hauskaa. Olisiko ehkä yksi vaikka tommonen tohon noin? Onhan tää tietynlainen, Merkkipaalu. niin voi olla, KX:lle. KX:lle. Itäisin Manner-EUn piste saavutettu. Seuraavaksi lähdetään hakemaan läntisintä, pohjoisinta ja eteläisintä. Aika siistiä. On. Tää on jotenkin hauska. Tässä se konkretisoituu. Joo, Kahden maan raja. niin kun päästään. Ja sitten Nordic Trailsilläkin katseltiin se yhden suon yli. Sillä lailla, että no tuollahan tuo Venäjä on ja näin edespäin. Mutta ei me kertaakaan nähty noita Merkkipaaluja. niin, rajapylväitä. Onkohan tuo luoto ollut tossa aina vai onko se pitänyt täyttää tohon vaan sen takia, että on saatu noin paalut tohon? Conspiracy theorists. Sovitaan, Assemble. toi puu tuossa keskellä, siinä on raja. Joo. No ei huono. No ei huono. Ei huono. Tämän saavutuksen jälkeen on mukava lähteä etsiä seuraavia haasteita. Niitä äärirajoja on aina kiva löytää ja niitä kohti sitten tähdätä. Nyt kun on Suomen ja Manner-EUn itäisin kohta päästy kokemaan, niin täytyy lähteä etsiä niitä seuraavia Suomen ja kenties jopa Euroopan muita rajoja. Kyllähän tää ihan kaiketi hyvältä vaikuttaa. No hieno. Ainut, että saadaanko vaateriin noin? No, on tossa noita puita. Eiköhän me jollain lailla saada.
Terve! Leiri on aika lailla kasattu. Tänään on kotimatkapäivä. Meillä on vielä joku reilu 10 kilometriä, 10-20 kilometriä varsinaista reittiä jäljellä ja sitten saavumme Ilomantsiin, jonka jälkeen onkin ihan vaan asfalttiteitä koko matka kotia asti. Niin pistellään kaikki kamppeet kasaan tässä näin nyt hyvin. Täytellään renkaat. Ei tarvi enää pidellä niitä seikkailupaineita noissa renkaissa ja tällä tavalla valmistaudutaan siihen asfalttisiirtymään sitten kotiin jo heti tästä aamusta. Menee ihan kivasti sillä. Katsotaan löytyisikö tuosta kotimatkaan varrelta vielä jotain nähtävää. Varmasti. Mutta ensin aamu. Kahvi on jo tulossa. Puurovesi vielä tuossa lämpöllä. Muy bueno. Tää on kyllä hyvä laite. Nyt ainakin, kun siinä on toi modaus. Niin, siis nimenomaan joo. Modauksen kanssa. Kerroitko yleisölle jo, tai oletko kertonut tästä modauksesta? En ole. Okei, no ota tämä ja anna kamerani. Tyrex merkkinen tuottaa 400 litraa minuutissa. Alun perin tää on ollut silleen, että tästä lähtee semmonen 20 sentin letku, jossa on oma pikaliitin. Siihen ei saa näitä perusilmaliitin kytkentöjä ja jatke, jolla sai sitten ilmaa täytettyään. Huono puoli tässä laitteessa oli, että virtanapista meni päälle, se pöhisi koko ajan, virtanapista laittoi pois ja sitten se sammui. Siinä ei ollut mitään automaattikatkaisijaa. Tehtiin sitten modaus, pari liitintä, kulma, lohko, johon tulee paineanturi, painemittari ja pikaliitin, joka käyttää noita yleisiä ilmalaiteliitin. Ja tässä on sitten nämä piuhat laitettu tämän virtakatkaisijan väliin siten, että virrat on päällä ja tähän järjestelmään kertyy 120 PSI:tä, mitä se paareissa sitten onkaan, niin se katkaisee automaattisesti ton kompuran. Eli sillä saadaan aikaan se, että voidaan täyttää rengasta ja sitten kun lopetetaan täyttö, niin kompura sammuu itsestään. On ollut äärimmäisen kätevä muunnos tähän näin ja ei ollut myöskään kallis. Jos haluatte kuulla lisää, niin kommentoikaa. Voidaan sitten laittaa viestiä, mitä tehtiin ja mistä osat on hankittu. Mielenkiintoinen paikka. Mahtava paikka. Varsinkin itse insinöörinä ja semmoisen henkilönä, joka tykkää raudasta ja metallista vääntää esineitä,
niin todella mielenkiintoinen paikka. Ja mitä se on ollut silloin 100 vuotta sitten, se elämä ja tapa rakentaa asioita, niin ihan todella hieno. Ehdottomasti suosittelen tuloa tänne Möhkön Ruukkiin Joo, kesäaikaan. kyllä. Tää oli nyt harmittavasti lukoossa kaikki paikat. Niin täällä, kun kiinni. Tää on kiinni. Elokuun loppuun asti on auki. Joo, kesäkauden käytännössä. Niin silloin tänne vaan kaikki käymään. Paljon mielenkiintoista niin historiaa täällä. Ja kuinka monikäyttöinen tääkin tontti on ollut sitten, mukautunut aikojen saatossa erilaisiin tarpeisiin. Ja se historia, mikä tässä paikassa on niin kuin sotienkin kannalta. Ja kaikkea täällä on tapahtunut, on ollut rauhansopimisia ja kaikkea niin hurjaa. On. Tosi hauskoja paikkoja. Mutta matka jatkuu. Sen on jatkuttava. Niin on. Time flies when you're having fun. Niin tälläkin reissulla on vaan aika rientänyt ja me olemme meidän tavoitteeseen oikeastaan päästy, eli kartotettu Suomen itäisin Overland-seikkailureitti. Ja samalla vielä matkan varrella saavutettu tuo Suomen ja Manner-EUn itäisin piste. Seikkailut ei tietenkään siihen lopu, vaan kyllähän tuohon jää vielä kartoitettavaa tuohon kartalle. Mutta jatketaan niitä sitten seuraavilla seikkailuilla. Kyllä tässä Overland-seikkailussa on vaan sitä jotain. Lähtekäähän tekis seikkailee. Mutta vielä ennen reissun loppumista niin käydään Kolilla ihailemassa Suomen kauniita järvimaisemia. Oikein iso kiitos teille kaikki katsojat kaikista hyvistä kommenteista ja tykkäyksistä tämän sarjan aikana. Ilman niitä kommentteja meille tämäkin sarja olisi ollut paljon ikävämpi tehdä, joten suuri kiitos kuuluu siitä teille. Jatkakaa ihmeessä hyvää työtä ja tykätkää videosta ja tilatkaa kanavaa. Seuraavassa seikkailussa nähdään. KX kuittaa.